tänne ainakaan vuoteen. Niin. En voi jäädä odottamaan tänne rappiolle ajettuun linnaan. Liityn Robin Hoodin ja hänen miestensä joukkoon. Sinä olet hullu. Luulin sinua kunnon mieheksi, että varastat rikkailta ja annat köyhille. Arvon reiti, olet lukenut liikaa romanttista hölympöä. Minä muodostan oman rosvojoukon. Me ryöstämme rikkailta ja annamme köyhille. Minä näytän Robin Hoodille, kuinka toimii aito ja jalo lainsuojaton. Me pelastamme perheen. Ja huomenna piilän kurkkusi auki. Sopiiko nähdä? No, julma ja tunteeton. Mutta minä rakastan häntä. Kuinka voin kertoa hänelle todelliset tunteet?